Ja nousee, hyvä. Tule edes! Hyvä. Viimeinen. Tule yle, tule yle, tule yle! Niin, Hannes, kaikki. No, nousi. Ja tule ylös. Viimeiseen kaikki. Tule ylös, tule ylös, tule ylös! Hyvä. Noin. Hyvä. Ja ylös! Hyvä. Kaikista kevein oli tämä. Tule ylös! Hyvä. Noin. Tule, tule! Hyvä. Niin. Niin, katoppako. Vielä yksi. Hyvä. Alas. Rento. Oi. Ja alas. Kädet rentona, selkä hyvässä asennossa. Hyvä. Ja kädet rentona. Ja raju terävä heitto jalo. No. Ja nyt tiputa vaan lattialle. No. No. Ja vaat rinnakkain. Alas. Ai. Ja nyt työnnet ylös. Oh. Nyt tulee saksista pois. Piät sitä. Älä laske sitä vielä. Piä. Että totut siihen, että miltä se tuntuu kun päin. Ja nyt laske alas. Tiputa vaan. Oi, ja ylös, ylös, ylös. Hyvä. Joo, ja lat rinnakkain. Ja pidä sitä rautaa siellä. Pidä. Ja nyt alas. Sitten vihreä rinta on niin kuin... Thank you.
ja ylös. Tule. Oot. Hyvä. Alas. Hyvä, pidä. Alas. Hyvä. Ja nouse. Hyvä. Pidä. Ja alas. Pieniä läkä. Se katosi kuvaruudusta koko ajan. Hyvä. Sitten alhaalta. Hyvä. Pidä. Hyvä. Oi. Takapuolia. Lähet hakker alhaalta. Pidä. Hyvä. Oi, hyvä. Rama. Hyvä. Hyvä. Ja kunnon työntö loppuun saakka. Oi, hyvä. Ylös. Pidä. Noin. Hyvä, tule ylös. Rintakehä isoksi. Kädet rentona sitten ja jalolla heitä, terävä heitto. Noin, pieniä se, noin, hyvä. Siinä oli, hyvä. Ja ylös, hyvä. Hyvä. Ja ylös. Tule ylös! Niin. Pidä, hyvää! Tule ylös, tule nyt, paina nyt ylös! Hyvää! Pidä, hyvää! Oi, hyvää! Tule. Hyvä.
Pidä! Pidä! Okay. Ylös, ylös, ylös. Hyvä. Pinta isona, kädet rentona. Ylös, ylös. Tule, tule. Noin. Pidä, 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 perra. Ylös, ylös. Hyvä. Tule! Hyvä!